Ilmastonmuutokseen ja luontokatoon on pakko löytää ratkaisuja ja nopeasti. Tällä hetkellä mä jännitän pelkään sitä, että onko meillä tulevaisuudessa esimerkiksi lunta ollenkaan täällä. Meidän elinympäristö ei voi hyvin ja sillä pitää tehdä kiireellisesti paljonkin. Mä toivon, että kaikissa puolueissa nähdään, kuinka tärkeää ilmastosta ja ympäristöstä ja luonnosta huolehtiminen on. Yksi mun peloista on, että Suomeen tulee hallitus, joka ei ole erityisen kiinnostunut ilmastopolitiikasta, ilmastoasioista, luonnon monimuotoisuuden suojelemisesta. Ja mä toivon sen takia, että SDP on hallituksessa, jotta me voidaan jatkaa tätä meidän ilmastopolitiikkaa ja meidän luonto, tulevaisuus, elinympäristö voi vastaisuudessa paremmin kuin tällä hetkellä. Ei ole mitään järkeä lähteä peruuttelemaan ilmastonmuutoksen torjunnassa. Työ ilmaston hyväksi avaa myös uusia mahdollisuuksia, me voidaan saada uusia työpaikkoja ja totta kai se lisää myös meidän kaikkien hyvinvointia. Marinin hallitus on tehnyt kunnianhimoista ilmastopolitiikkaa, täällä on säädetty ilmastolaki ja sen lisäksi panostettu historiallisen paljon luonnonsuojeluun. Ilmastotyö on myös ihmisoikeustyötä, meidän tulee varmistaa, että joka puolella maailmaa on oikeus ja mahdollisuus turvalliseen, puhtaaseen ja hyvään elinympäristöön. Ilmastotoimia pitää totta kai tehdä edelleen ja paljon, mutta pitää huolehtia, että niistä aiheutuvat kustannukset jakaantuu oikeudenmukaisesti meille kaikille.